Jos näytän innostuneelta, siihen on hyvä syy. Juoksin tähän liki suoraan parlamentin maatalousvaliokunnan kokouksesta, jossa äänestimme paljon keskustelua herättäneestä eläinkuljetusesityksestä. Tätä on nyt ihan pakko avata myös sinulle. Kysymys on siitä, miten eläimiä kohdellaan kuljetuksissa. Pitkin Eurooppaa ajaa tälläkin hetkellä tuhansia rekkoja, joissa viedään eläviä eläimiä teurastukseen. Usein kuljetusajat ovat pöyristyttäviä. Euroopan komissio on säätänyt tästä asiasta jo vuonna 2005, mutta säännöksiä ei läheskään kaikissa jäsenmaissa noudateta. Siksi Euroopassa on jo vuosia keskusteltu siitä, pitäisikö teuraseläinten kuljetukselle säätää 8 tunnin enimmäisaika. Tiukka tuntiraja on kuitenkin ongelmallinen, koska olosuhteet eri jäsenmaissa vaihtelevat suuresti. Tarvitaan paljon kompromisseja, jotta uusi esitys komissiolle saadaan läpi parlamentissa. Suomessa ei olla kovin innostuneita rajoituksesta, koska meillä eläinkuljetukset järjestetään jo nyt huomattavasti paremmin kuin niissä osissa Eurooppaa, joka tällä vaatimuksella halutaan kuriin. Yksi kompromisseista oli sellainen, että jos eläinten olosuhteet kuljetuksissa eivät parane lähitulevaisuudessa ja jos komissio ei pysty valvomaan tarpeeksi tiukasti olosuhteita eri jäsenmaissa, pitäisi sen säätää 8 tunnin raja maantieteellisin poikkeuksin. Tämä ei kuitenkaan mennyt tuossa äskeisessä äänestyksessä läpi. Mutta sen sijaan läpi meni oma muutosesitykseni. Ja siinä sanotaan näin, että harkitaan uudelleen teuraseläinten kuljetusajan rajoittamista 8 tuntiin poikkeuksin, jotka johtuvat maantieteellisestä olosuhteesta, mutta myös niukasta tieverkosta, kaukaisesta sijainnista tai tieteellisen tutkimustuloksen vahvistetusta mahdollisuudesta kuljettaa eräitä eläinlajeja pidempään edellyttäen, että eläinten hyvinvoinnista pidetään huolta. Siis toisin sanoen, tällä muutosesityksellä saadaan läpi, jos tämä menee läpi täysistunnon äänestyksessä, niin saadaan läpi näkemys, jolla parannetaan nimenomaan eläinten hyvinvointia ja eläinten asemaa kuljetuksissa niissä osissa Eurooppaa, joissa ongelmia on. Mutta otetaan huomioon se, että Suomessa on erittäin pitkiä kuljetusmatkoja, ja koska meillä taas toisaalta, niin kuin monissa muissa kohdin raporttia todetaan, niin on syytä kiinnittää huomiota myöskin siihen, että millainen on kuljetuskalusto, miten kuljetukset on järjestetty, onko riittävästi esimerkiksi ilmastointia ja niin edelleen, niin silloin on mahdollisuus Euroopan parlamentin kautta vaikuttaa tähänkin asiaan sillä lailla, että saadaan se parempaan kuntoon niissä osissa Eurooppaa, jossa ongelmia on, mutta ei haitata suomalaisten etuja. Näin se menee.